Moi, mä oon Daniel, tässä on Vili. Moi. Ja me ollaan LTL viherpalveluissa töissä. Viheralueiden siistimistä ja huoltamista. Mulla on aika paljon samaa kuin Vilillä ja sitten esimerkiksi puiden kaatamista. No mä sanoisin, että monipuolisuus. Itsellä on ajaminen, työturvallisuus ja perehdytys. Kyllä, noin metsurihommat mä sanoisin. Päältä ajattava ruohonleikkuri on sellainen. Luonto. Luonto. Kahvi ja työkekkojen suunnittelu. Lapsi heitti koriskentää kolmosesta. Kaikki, jotka haluaa oppia jotain uutta. Sushi. Kyllä, se lasagne on aika hyvä. Coca-Cola sitruun. Kahvi mustana. Iloset, oppinut paljon uutta omasta pihasta. Puiden kaataminen. Nurmikon leikkuu. Ilman. Ananaksella. Mukava, avoin, hyväksyväinen. Vaikutti tosi kivalta ja näin se on myös ollut. Puhelin. Läppäri, siinä on enemmän tehoa. On, Daniel on hyvä esimerkki. Ei se vilikään niin kummonen ole. Hae meille viherpalveluja kesätöihin. Siellä nähdään. Moikka! Moikka.